Moi, mä oon Krista. Moi, mä oon Milla. Ja tosiaan me haettiin Helpusiin 2014 kesällä. Silloin meillä oli vähän semmoinen tilanne, että ei oikein vielä tiennyt, että mitä tässä tekisi. Sitten tuli tämä Helpus vastaan ja vaikutti, että tarjosi niinku nopean väylän kansainvälisen tutkintoon. Ja sitten kun kansainvälisyys ainakin itselle oli ollut tosi tärkeä tai semmoinen, mikä kiinnostaa tosi paljon, niin se sitten... Se oli se mun pääsy, minkä takia me sitten haettiin. Meidän molempien pääsy, että miksi haettiin Helpusiin. Ja tosiaan sitten aloitettiin 2014 opinnot. Ja puolentoista vuoden aikana käytiin 16 kurssia yhteensä, jotka tarjosi tosi laajan käsityksen siitä, mitä kauppatieteet on. Ja ne kurssit tarjosi sekä haasteita että mahdollisuuden oppia niin kuin englantia hyvin. Ja se ei ollut pelkästään teoriaa, että saatiin myös tosi paljon niin kuin käytännön esimerkkejä työelämän kautta. Joo, siis mä haluaisin just tähän liittyen, mä haluaisin nostaa esille meidän professorit, jotka oli tosi, tosi hyviä. Ne just, niillä oli teoria hallussa, mutta sitten toisaalta ne myös toi niin kuin oman työelämän kokemuksensa siihen. Ja opin tosi paljon. Kyllä, ihan samaa mieltä Millan kanssa. Ja sitten meidän piti rupea miettimään, että mihin me haetaan ulkomaille opiskelijaksi se kolmas vuosi. Ja me päädyttiin sitten tänne Englantiin, Oxford Brookesin yliopistoon opiskelemaan se viimeinen vuosi. Ja nyt ollaan oltu täällä yksi lukukausi ja ollaan kyllä viihdytty tosi hyvin, että sekä elämässä että koulussa on tullut kyllä haasteita vastaan, mutta ollaan niistä kaikista selvitty ja nautittu tästä ajasta ulkomailla. Joo, että kyllä kannatti ehdottomasti. Kyllä, että suositellaan tosi lämpimästi hakemaan Helpusiin, koska tästä saa niinku ihan uudenlaisen ja hienon kokemuksen elämään.